Mutta nyt Malja, entinen parini, on nousemassa laajan Lapinmaan ykkösseriffiksi. What do you mean? Dead? What do we lose with this hijacking? Our head start in the car business? Our future? Pientä kaliberia ja ammuttu läheltä. Mutta et sinä tämmöseen ehdi ryhtyä. Sun pitäis kuule kohta pyörittää koko meidän pulku. Nimenomaan, tämähän voi olla vaikka minun viimeinen kenttätehtävä. Our competitor tried to hijack one of our mobile labs. So why can't you find it? Meillä on avoinna kaksi henkirikosta. Heltaa konstaapeli. Ainoa asia, mikä niitä yhdistää, on Farada. Have you heard of the victim, local pharmacist? There's an interest for photographs of cars not yet on the market. Are we talking about industrial espionage? Iskä? No? Ootko sä roskakuski? Maailman paskimmat olosuhteet parhaimmillaan.